No niin, terve. Mitäs teille kaikille kuuluu? Joo, mä ajattelin pitkästä aikaa, että te lörpöttelyvideon. Eli tää on lörpöttelyvideo kakkonen. Lörpöttelyvideo ykkönen on joskus vuonna nakki ja kirves ja perunamuusi video. Elikkä siinä mä vaan silloin päätin tehdä, kun mä en oo pitkä aikaa puhu kameraan, niin heittää jotain. Mitä mulle esimerkiksi tällä hetkellä kuuluu? Mä arvannut nyt jonkin verran striimaamaan. Siihenkin löytyy linkki tossa alhaalla. Mä voin vaikka tohon editoida, onko hieno jutun, missä näkyy nyt se linkki, mistä pääset sitten. Siellä on tosiaan ruvunut striima ja siellä on niinku kaikki Facebook, mitä tällä teet. Ja, eli miksei pelataan CSGOta? Viesti tuli kuka kestä. Mulla on ollut pientä taukoa. Ehkä sen takia, että mulla on ollut nyt sellainen hetki elämässä. Mä oon päättänyt vaan vähän pelata ja tällä. Ja unen kanssa ei ole mitään ongelmaa. Mä en enää stressaa sitä. Se oli hyvä vinkki, mutta teille kaikki. Älkää stressaa, koska ette saa unta. Sitten te ette nuku ja nukahdatte kun nukahdatte. Se on vaan tiilaatte sen kanssa, niin kaikki menee hyvin. Jotenka joo, mä oon pelannut CSGOta todella paljon, jonkin verran kiiveitä. Mulla on siinä maini 80 levelin ja nyt mä aloin sitten Guardiania kehittää ja se on joku 21. Niin joo, tosiaan. Mä en tiedä, onko jengiä ruunut vähän kyllästyttää, kun mulle tulee oikeastaan vaan noita nyt striimi alkaa, kohta striimi alkaa, tulkaa tänne näin linkki osoitteessa tälleen. Niin mä mietin, että mä en niitä niin useasti nyt sitten laita tänne tälle niinku mun vlogikanavalle. Ja ne, jotka ei tiedä, että mulla on pelikanava, se löytyy tuo. Siinä on muun muassa tällaista videomateriaalia löytyy. Ja tervetuloa Ransun humalaiseen peluseen Rockwell Legends. Me lyödään luurankoa noin turpaan, että lätkähti. En mä Amatööri. Turisti. Nyt sä et aineko saa mitään. Vittu, me mennään oikeeseen mestään. Täällä ei enää niitä nikorialaisia. No, mitäs noin? No, tietenkin. Mun eteen tulee nikorialainen. Et sä aja, Painakaa ympyrää. Mä ajan. Ympyrää. Mä ajan. Ympyrää. No miten mä painan sitä? No, oon sulla. Mä näin sulla äsken näkyis. Arva, kenen perässä ne äsken oli. No niin, nyt ne osaa hyppiä. Voi no, vittu. Mikko osannut hyppiä koko ajan. Ei perse. Luulee, että mä pääsin niistä vähäksakka eroon. Ja vittu se satanen intiaani oppi pomppimaan. Säkin voit hakea tässä kalia. Ahan mun kali. Janne on tässä vaiheessa. Tässä niinku. Se joku on niinku tossa. Eiku hae mulle kalia. Siellä ihku intiaanit. Teillä alkaa pelaa. Alkaa pelaa. Mikkonen, sun kaljot on vieläkin parvekkeella. Joo, tosiaan aika usein tulee olemaan kännissäkin, kun noita pelaa. Se on vaan hyvä peli. Jotenkin hyvä idea, kun on juonut vähän viinaa tai rommia tai olutta tai niinku alkoholia ylipäätänsä. Hei, mä voisin suuttaa nyt pelaa jotain ja kuvaa sitä. Tai joo, se mikä sä mut tänään tekee tän viesti. Se mikä sai mut tänään tekemään tämän videon on tällainen uutinen. Siis okei, tässä on sellainen, että toi lörtsyä ei saa enää myydä niinku lörtsynä, että niinku sen nimi pitäisi vaihtaa, koska se ei kuvaa tarpeeksi niinku tästä elintarvikkeetta, se sana lörtsy. Siis voi jumaa vitun lauta. Okei, tää on sellainen pieni asia, bla bla bla, mutta tää on jopa niinkin pieni asia, että pitääkö tällaista oikeesti tehdä? Eiku siis ihan oikeesti, noilla Elinan, eiku mikä, noilla Eviran tyypeille maksetaan tästä, miettikää. Ainakin luulista niille jotain tosta maksetaan. Minkä helvetin takia tollaista, mitä? Tollaisia voida myydä, kun se nimi on Lörtsy. Se olisi ihan kamalaa. Tää on mulle yhtä tärkeä asia, kun mä luen niinku Ilta-Sanomista, että Matti Nykänen niinku söi litran mansikoita. Ja ihan vitun oikeesti sillä tänkin mä oon lukenut etusivulta. Ei paasata sitten sen enempää ja niin no,
Niin. Yksi, mitä mä oon tehnyt nyt viime aikoina aika paljon, kattonut ihan törkeän paljon sarjoja Netflixistä. Chuggin mä katsoin just loppuun, mutta nyt mulla on menossa Arrow. Niin nyt mulla on menossa Arrow, Dexter, Friendit, Trailer Park Boys. Aina vittu, kun tein näitä videoita, niin sit kun mä oon sanomassa jotain, niin mulla on vaan niinku katkee täällä. Se on oikeesti vaan niinku ihan kuin painossa jotain katkaisia. Sitten yksi asia, mistä mä halusin vielä tässä lopussa puhua, on kunnioitus. Siis tää nyt koskee meitä kaikkia, jotka tekee YouTubeen sisältöä, videoita, musiikkia tai ihan mitä tahansa. Tää myös koskee sua, joka katsot tätä videota. Sinua juuri. Sinä olet syyllinen. Mä oon nyt aika pitkään seurannut muiden vähän isompien nimien Instagramia, Twitteriä, chattia niinkun tuolla striimeissä ja siis se on ihan hirveetä katseltavaa. Hei, koska uusi video? Koski mut Miisa, koska uusi video? Kun sä et oo, sulla on nyt yksi päivä, et oo tehnyt yhtä päivän video. Koska uusi video? Tilaa mut seuraa mua Twitterissä, hei seuraa nyt. Hei, hei seuraa mua Instagramissa, hei, hei seuraa. Ei. Mä oon sitä mieltä, että jos ei tee tarpeeksi usein videoita, niin Twitter nousu kusi hattuun ja tekee vaan tätä rahan takia näitä videoita. Mutta tiedätte mitä mä tarkoitan, eli noin kaikki esimerkiksi Instagramissa tulee hirveitä tappeluita siitä, jos nyt vaikka Ampurula ei seuraa teistä jokaista ja sitten sinne tulee joku, joka kirjoittaa eka ja sinne tarvii heittää ihan helvetinmoinen tappelu. Sitten yksi asia, mitä mä näen älyä, että mitä te teette sillä, jos mä vaikka nyt seuraan sua? Mitä sä teet sillä? Tuskin mä ikinä niinku sun kuvia niinku katon tai mitä, siis mitä vittua. Muutenko, mitä niillä seuraajilla on se Instagramissa nyt, onko se nyt niin... Ja kaikista parasta paska on se, että joku saa, kun ei tullut uutta videoa niin kuin päivää, niin unsup. Ja sitten, tämä on just se, kuinka mä voin määritellä, kuinka helvetisti tulee kaikille niin kuin vähän isommille nimillä, vaikka mä vihan käyttää sitä sanaa, mutta sellainen, kello on vähän enemmän tilaa, ja niin kuvitelkaa, kuinka paljon niille tulee tätä paskaa. Ja kuvitelkaa, miltä niistä se tuntuu. Ja mä voin sanoa, että se ei tunnu kavalla mukavalta. Siis mekin olemme ihmisiä, me ei olla edelleenkään mitään koneita, me vaan tehdään videoita. Nyt vittu, uskokaa. Ni. Mut joo, ei kai tässä midis. Tää oli vähän tällainen lörpöttelyvideo kakkonen ja tälläin. Joo, eikä tässä midis, sillä ei tällainen keitä.